Tässä minulla on 2 St. Paulia, joiden mullat aion vaihtaa. Oikeastaan niitä ei tarvitsisi vaihtaa muuten, mutta jotenkin tämä purkki tuntuu nyt liian pieneltä. Nämä kukat ovat Max Blackjack-nimisiä ja olen ne tilannut Walesista ja Dipleyn puutarhasta. Ja siinä kuvauksessa sanotaan, että tämä on minikokoinen, että sillä on punaiset lehden taustat, että se tekee hyvin tummanpunaisia kukkia. No, lehtien väri ei ole sama kuin kuvauksessa ja vaikea nyt sitten sanoa, onko tämä minikokoinen. Yleensä jos St. Paulia on minikokoinen, niin jos se pannaan isoon purkkiin, niin se silti pysyy pienenä. Mutta jos isokokoinen St. Paulia pannaan pieneen purkkiin, niin se voi niin kuin harhauttavasti näyttää minikokoiselta. Eli tämä on ollut kohtuu pienessä purkissa, jos se olisi pieni, niin se olisi pieni. Voi olla, että se on pienikokoinen. Se, että nämä on niin pitkiä nämä lehtiruodit, johtuu siitä, että se on saanut niin vähän valoa täällä Suomen tallessa. Mutta ainakin tämä lehtien väri on erilainen. Se ei kyllä ole mikään puutarhan virhe, jos St. Pauliasta tulee erilainen kuin sen kuvaus on, koska St. Paulia on siitä erikoinen, että siitä voi tulla erilainen kuin emostansa. Vaikka periaatteessa se on samaa kasvia, jos lehdestä toinen kasvatetaan, seuraava sukupolvi, niin siinä voi tapahtua niin, että se niin kuin palaa siihen emo- ja isäkasvinsa ulkonäköön, vaikka se onkin jalostettu niistä. No niin, nyt mulla on tarkoitus ainoastaan suurentaa tätä purkkia, että mä en ota tästä sen enempää jotain ihan tuommoista pientä tosta. Ja mulla on tässä isompi purkki ja purkin reiän peitän aina tuommoisella ruukunpalasella. Niitä on aika paljon, kun ruukkuja on mennyt rikki. Ja sitten laitan tätä multaa. Multa on aina ongelma, mutta minulla on nyt tässä sitten ihan pirkkakukkamultaa 2 osaa, 1 osa vermikuliittia ja 1 osa perliittiä. Tämä on nyt tämä mun seokseni. En mä ihan siihen ole tyytyväinen, mutta olkoon näin. Ja yritän istuttaa se samaan syvyyteen tuon yläreunan, missä se on ennenkin ollut. Noin. Ja tänne reunoille sitten vähän tulee uutta multaa. Jotenkin se tuntuu vähän tasapainoisemman näköiseltä, kun se on pikkusen isommassa purkissa. Vaikka tietysti, jos mä nyt haluaisin sen pysyvän pienenä, niin mä pitäisin sen mahdollisimman pienessä purkissa. Mutta jotenkin tuntuu, että kasvakoon hän sellaiseksi kuin hänet on tarkoitettu. Odotan todella niitä kukkia. Mä toivon, että niistä tulee niitä tummanpunaisia, mutta ei tiedä vielä, kun yhtään kukkaa tässä on. Ja St. Paulia multaa ei koskaan niin paineta tonne, vaan tästä lyömällä näin mieluummin jätetään sinne ilmaan. Ja nimilappu sitten paikoilleen. Silloin kun ne eivät kukin, ne ovat niin samannäköisiä, että sitten mä työnnän täältä reiästä onpas tämä tiukka. Pitää tulla tuolta. Mieluummin työnnän kuin vedä, ettei noin vahingoitu. Täytyy hakea joku työntöväline. Työnnän jollain veitsellä tuosta. Noin. Koska siellä on se ruukunpala, niin se työntää sen juuri paakku sitten ulos. Ja aivan pikkusen vain vanhaa multaa pois, koska tämä ei oikeastaan ole se mullanvaihto. St. Paulin multaa ei suinkaan tarvitse joka vuosi vaihtaa. Nyt pannaan sitten toinen tuonne.
Nyt ne on sitten tämmöisiä tasapainoisen ja kauniin näköisiä nämä kaverukset.